Moi! Eli me tehdään eka video nyt tänne meidän yhteiselle kanavalle. Ja meillä on siis myös omat kanavat. Ja mun kanavan löydätte tästä tän nimen. Ja mun tästä jostain. Ja jos noille ei löydy, niin linkit on tuolla alhaalla. Joo. Ja siis mun nimi on Essi. Ja mä oon Jenna. Ja me ollaan molemmat 14-vuotiaita. Me tehdään tänne kanavalle nyt varmaan no yhteisiä videoita ja sit varmaan enimmäkseen jotain haasteita. Ja voi laittaa niistä haasteehdotuksia. Voitte kommentoida. Teillä on toivomuksia, että millaisia videoita tai mitä haasteita tai muuten näitä yhteisiä videoita, niin niitä voitte laittaa tänne alas. Ja jos haluatte tietää lisää meistä, niin voitte käydä katsomaan meidän omilta kanavilta, kun me tehdään molemmat sinne semmoset, tai siis mulla on jo, ja Jenna tekee jossain vaiheessa. Niin mä teen sen kanavan tänään. Tässä ei kohta. Ja sitten sinne tulee semmonen silleen niinku tietoja minusta, tai siis semmonen niin. joku sen tapainen video. Joku. Niin sillä löydettiin sitten. Sä olet hirveän Ei lyhyen. meillä oo varmaan muut. Ei nyt tähän videoon ainakaan. Meillä on yksi haaste jo kuvattu, niin me laitetaan se varmaan Sitten jälkeen. niin, aika nopeasti varmaan. Niin. Joo. Joten Joo. moikka!